Se on laapotti moro. Maistellaan aasialaisia herkkuja. Ja meillä kävi tuossa tosissaan, niin eilen kyläilemässä vähän tämmönen kuin Hapa Channel. Löytyy YouTubesta, käykää tsekkaamassa, pankaa tilaukseen, niin edelleen. Eli Harri ja hänen ihastuttava vaimonsa Puu. Ja he toi mulle tosissaan näitä safkoja, joita nyt maistellaan. Ja nyt pientä spoileria sikäli, että snackit on käytännössä melkein kaikki maisteltukin jo. Ja osa oluistakin eilisessä livessä. Ja tohon tulee pian kuva siitä, että mikä se live on ja muuta, niin löydätte sen sit netistä, jos haluatte. Ja siellä on niinku pitkä versio. Sen takia tehdään tää nyt, että saadaan tämmönen tiivis paketti näistä. Niille, jotka ei välttämättä lives ole ollut mukana tai ei halua käydä sitä katsomaan, sitä pitkää versioa siitä. Ja siellä tosissaan siellä pääsee sitten näkee kuka tää Hapa Channel on. Ja tosissaan niin vähän pitempi versio siinä näissä maisteluissa. Mutta mennään eteenpäin, lopetetaan paskapuheet tähän näin. Ja ihan ensimmäiseen meillä on tässä tämmönen taimaalainen ruoka, eli tää Puu oli tehnyt meille tämmösen ruuan, ja jos mä nyt en väärin muista, toivottavasti en muista, mutta olikohan tää Lap Muu nimeltään. Mä saan varmaan kommentti, jos tää meni väärin, mutta ei se mitään haittaa. Elikkä tässä on siis, jos nyt oikein ymmärsin, siis tässä on jauhelihaa, sipulia, jotain yrttiä ja muuta maustetta, riisiä, ja sitten tässä on tämmöstä maustehässäkkää, missä on lasi, missä on paadettua tahmeaa riisiä, suolaa, chilijauhetta, sokeriarvivahvennetta, mausteet, valkosipuli, korianteri, sitruunaruoho, kalakastike, jauhe ja niin edelleen. Elikkä tästä myöskin Laapotti tekee jonain päivään sitten jotain safkaa. Ja nyt päästään maistamaan. Ja otetaan tuohon maisteluun vähän kylkipojaksi. Vähän olutta samalla, elikkä nyt meillä on tosissaan vähän eri aasianmaista näitä oluitakin. Elikkä jos nyt Laapotti sekoittaa tai sanoo jonkun väärin, niin laittakaa kommentteihin sitten. Mutta tästä mä nyt olin ainakin ihan varma, että tää on siis taimaalaista olutta, tämmönen kuin Chang. Ja otetaan tosta pienet maistiaiset. Tää on ainakin todella semmonen raikas ja hyvän tuoksunen. Ja tätä maisteltiinkin jo eilen tosta vähän sen, mut sitä maistettiin lämpöseen. Tää on nyt kylmänä, että joo. Hyvän makuinen, hyvin tuommoinen laimeen basicki. Ei oikein jees. Okei, maistetaan tätä hässäkkää. Nyt katsotaan vähän. Mä en ole nyt ihan varma, onko tää tarkoitus sekoittaa keskenään nämä riisit ja jauhelihat ja muuta, mutta mä nyt maistan tosta silleen, että vähän molempia, niin ainakin riisi vaikuttaa erittäin. Just tämmöset, mitä mä en kyllä taho oikein osata itse tehdä. Tää on vähän tämmöstä vähän tuommoista, niin just sellaista, niin kuin saa aasialaisissa ravintoloissa usein, sellaista. Sitten vaikea kuvailla, mutta kaikki tietää, ketkä on käynyt syömässä. Kuma. Joo. Oho. Kyllä vähän potkuakin ihan. Joo. Oh, mä kysyin, että onko toi tulista, niin ei oo. No ei tää kyllä paha. Mut on tässä potku. On tässä potku ehdottomasti. Sika hyvän makusta. Ihan annettoman hyvän makusta. Oi. Hyvin tulee noin mauttua. On tässä kyllä chiliä. Oi.
5/5. On siinä jotain taikaa. Jännästi tulee tuolta jauhelihan seas noin tommoset taimaalaiset maut. Ja niin kun sieltä tulisi vähän jotain limeä ja ehkä tommoset sitruunan ruohokin ja tommoset, vaikka mä en muista, että olis tossa edes. Voi olla, että mä en tiedä sitten tätä reseptiä, että onko hän lisännyt sinne sitten eton lisäksi vielä, varmaan ehkä. Super hyvä, kiitos, 5/5, aivan mieletön, että mä pääsen kohta syömään ton. Nälkä on kuin hirvellä ja jees. Vähän ohkaa. Mutta ei liikaa. Otetaan tuosta vielä seuraava maistiainen sitten. Tässä oli ja tätä maistettiin myöskin eilen. Tämmönen kuin Leo. Tämä oli myöskin taimaalainen olut ja ilmeisesti erittäin suosittu semmonen Taimaassa. Tämäkin on väriltään hyvin tällainen hailakka ja mutta on tää eri makunen on, mutta silti hyvin tämmönen kevyt pläjäytys. Joo. Okei, mennään snackien ihmeelliseen maailmaan ja tuolla on muutama, mitä mä en oikeesti haluais saatana laittaa suuhuni, mutta tää jätetään vielä toistaiseksi. Tää on tämmöstä smiling fishia ja tää on siis friteerattu makrilli jossain tommosessa chiliöljy kastike hommassa ja tästä mua niinku neuvottiin, että tää pitäisi johonkin ruokaa sekoittaa ehkä tai johonkin riisiä tai jotain. Katsotaan tää sit ihan erikseen vielä ja noin muutama hirvitys jätetään viimeiseksi tuolta ja lähdetään tos vaikka puottaa, eli kuivattuja papuja. Aikamoisia möllököitä ja voin sanoa, että on äärimmäisen hyviä, että jännästi tää on hyvin semmonen flaky, semmonen monikerroksinen, minne kasa kun puree. Ja tää maistuu aivan pähkinälle, aivan semmoselle maapähkinä ja pistasipähkinän sekoitukselle. Superhyviä, hyvä suola tossa pinnassa, ei oo mauttomia. Tää oli erittäin positiivinen yllätys. Tosi hyvä. Okei. Pannetaan vähän on kuivia, jos jää tuonne pyöriin suuhun, mutta jää tommoset snacksit helposti on. Ja seuraava olut, ja tää taitaa olla Vietnamista ja Bia Saigon. Sama juttu tässäkin, että hyvin tämmönen haaleen värinen. Ja nämä on varmaan kaikki aika pitkälle tämmösiä hyvin vaaleita laakereita. Hyvä se on tämäkin. Tiedä kuinka paljon toi nyt vääristää, kun otti tossa näkin tossa äsken ja muuta, mutta olipa hyvän makunen. Tosi hyvän makunen. Kokeillaan tossa vielä seuraava, niin päästään näissä hommissa vähän eteenpäin. Ja tässä oli tää on sitten japanilaista iti ja jutsulla, eli tommosella se on semmonen sitruunalajike tai semmonen, niin maustettu sillä. Tätä mä eilen kovasti odotin, mutta pakko sanoa, että mä en löytänyt tästä sitä jusua ollenkaan. Enkä oikein löy vieläkään. Joo, hyvä makunen tääkin, tosi pehmeä ja tommonen, mutta jostain syystä se ei tule se jutsu sieltä yhtään, miten se nyt ikinä sanotaan. Otetaan tosta seuraavaa snackkiä, painetaan Caramuggio tulisia
noita, noita sipsijuttuja ja tota, näissä oli se, että tosi hyvä tuoksu ja tosi paljon maku. Ja se on vähän semmonen tota BBQ-mainen, mut hyvällä tavalla. Mä en välttämättä BBQ-sipseistä ite niin hirveästi välitä, mutta tässä on hyvällä tavalla BBQ. Se ei ole sellainen makea BBQ. Ihan helvetistä on makuu. Mitä voi olla sipsissä näin paljon makuu? Ihan mieletön. Ja toi tulisuus vähän kertyy tuolta. Mut ei se liikaa ole näissä. Kyllä siis meikäläiselle. Sanotaan, että tuommoinen tommonen ihminen, joka ei ihan hirveästi tykkää tulisesta, niin kyllä tää niinku sopii. Kyllä tää tietysti kasvaa koko ajan, en tiedä meneekö koko pussiliin kerralla, mutta todella hyvän makuisia, ihan älyttömän hyvän makuisia. Okei, otetaan tosta vielä, tai sitten vielä seuraavaa olutta, ja tää on varmaan se kaikkein tunnetuin, elikkä Singha, taimaalainen olut. Tätä nyt ainakin saa jostain Suomestakin kaupoista ja muista ravintoloista. Ja, no joo, kaikkihan nämä on itse asiassa Suomesta ostettu, et sikäli, mutta ehkä nyt ymmärrätte, mitä tarkoitan. Tässä on ehkä enemmän tota kitkeryyttä ja tommoista, niin kuin, voisiko nyt sit sanoa makua, mutta ehkä sit jo semmoista makua, mikä menee sille alueelle oluissa, josta mä en niin kuin hirveästi tykkää. Et sitä semmoista, joo, just sitä semmoista. Mutta ihan juotavahan tuokin on, ei siinä mitään. Otetaan tosta yksi ollut vielä. Sama ässäkkää. Mä kun en ole mikään olut-ekspertti, niin mä en osaa näitä sillä viisiä niin kuin kauniisti muuttaa sanoiksi. Eli tässä on sama tämä iki, tuossa oli toinenkin, ja tässä on ginger, eli inkivääriversio. Katsotaan, maistuuko tässä inkivääri, kun tosiaan vai... Oho, nyt taitaa olla, nyt on väri on ihan erilainen. Joo. Nyt pukkas ihan erilaista väriä. Ei tässäkään hirveän voimakkaasti toi inkivääri tuolla tuoksustuu. Joo, maussa tulee, joo. Tässä on ihan selkeä inkivääri. Joo. Tää on kyllä hyvä, jos tykkää tommosesta inkivääri mausteisesta. Ehkä menee siihen kategoriaan, että yksi pullo. En mä tiedä, joisinko mä tota enempää kuin yhden pullon. Mut ihan kivasti tulee toi inkivääri gingeri hommeli tuolta. Okei, otetaan tuolta seuraavaa. Ei otetakaan, hyi helvetti, me pois. Ei todellakaan oteta tota kaveri. Rupesi oksentaa. Vaan otetaan hänen kaverinsa tämmönen tota Pandanus Crispy Coconut juttu. Se aukee nyt. Mitä helvettiä. Come on. Mikä juttu? Voi vittu, en nyt lähde hakee saksiin kyllä erikseen. No niin. On voinut jos tavata oikeesta päästä sen. Alright, elikkä tämmösiä makeita hommia. Ja näet kyllä tääkin vähän jotenkin, no tietysti kun sanotaan samoja juttuja, niin pfff.
Joo, maistan taas. Eli kookonat, kookos hässäköitä. Varmaan joku tommosen kahvinkaan tai joku, niin varmaan ihan jees. On kuivia. Hyvin tulee vahvasti tulee toi kookoksen maku tuolla. Okei, otetaan tosta seuraavan nää eteenpäin. Crispy chicharron. Elikkä tämmösiä porsaan nahkaa. Friteerattuja porsaan nahka juttuja ja Nää on tosi hyviä, oikeesti. Mä en tiedä, niin, olisiko nää jossain ruuassa, jossain salaatissa ehkä parempia vielä. Tässä on, nää on tosi hyviä maltaa nimittäin. Ja toi reuna, toi nahkaosa niin sanotusti, niin toi on tosi hyvää. Mut sit mikä tässä tekee vähän ällön, eikä ihan vähäkään, on se, että se on tässä alapuolella tää valkoinen osuus. Ja sehän on puhasta rasvaa. Ja sehän ei ole rapea, kun siihen purasee, niin se on sellainen, se menee niin kuin, kyllä kaikki tietää, miten hampaat menee rasvasta läpi. Niin. Jos siitä pääsee yli, ei kannata sen häiritä, niin kyllä nämä hyvin on. No. Okei. Okay. Seuraava ylmä. Asahi. Elikkä tää on Japanista. Tää oli meillä Petkula ja Elsman kikaa. Silloin siinä semmosessa blind tasting hommassa. Ja tää oli muistaakseni ihan hyvää. Ei mitään mielen päräyttävää, mutta ihan jees. Tässä on suht semmonen jo vahva tuoksu noihin muihin verrattuun. Jaa. Tästä on vaikea sanoa, kuinka paljon on snackit muuttaa tätä makua, mutta nyt kun tuossa on maistellut noita oluita noin paljon jo noita aikaisempia, niin ei tää kyllä oikein mun maku ole. Ihan rehellisi olla. Ei oo oikein. Ei oo kyllä oikein. No, ei se mitään. Mennään eteenpäin. Ja tässä on sitten Tiger. Ja tää on, minkähän maalasta tää nyt sitten. Täällä on Born in Singapore. Tää nyt on vaan Asian Lager. Maistetaan. Hyvin tuoksuton. Joo, varmaan aika tusina tavaraa, hyvin tommonen todella perus, ei oikein maistu hirveästi millekään, mutta hyvällä tavalla mä tykkäisin tommosta lipitellä. Jees. Nyt alkaa lähestyä nää kauhuhetket, nää kaksi paskiaista, menkää pois. Tässä on seuraava, eli seaweedia, siis levää ja wasabi flavoria. Tää oli kyllä jännittävä kokemus sikäli, että laitoin tätä ekan kerran suuhun, että ei saakeli, että nyt mentiin kyllä ihan persemettää ja sit kun näitä söi pari kolme, niin alko tottumaan ja tykkäämään. Katsotaan miltä tää nyt maistuu. Tää on ihan hirveä tää, hyi helvetti. Toi alku on niinku, se tulee se moukaroi se saatanan kalan maku ja tuo wasabikin tulee aika vahvasti tossa alussa. Mut sit se niinku rauhoittuu.
Ja mitä enemmän näet syö putkeen, niin sitä vähemmän se kalan maku ja se sieltä tulee enää. Ja sieltä rupeaa löytyy vähän sit suolaisuutta ja muuta. Ne on todella tämmösiä, miten nyt sanois, kiistanalaisia, että onko nämä nyt hyviä vai ei. Todella, siis todella outoja niin kun makumaailmaltaan siis. Mun on täysin mahdoton sanoa, että syönkö mä noit loppuun vai en. En tiedä, suoraan sanottuna. Okei, otetaan tosta vielä Kirin Ichiban. Tää on joku ilmeisesti japanilainen. Hyvin samanlaisiahan nämä tuntuu olevan enemmän tai vähemmän kaikki. Tietysti tällään meikäläinen, joka nyt ei ole näin, ei osaa näistä sanoa niin kuin silleen mitään, niin joo, hyvin samalta maistuu tämäkin, että sanotaan, mikä ehkä erottu kaikkein eniten maltaa ja väriltä oli tämä gingeri. Ja loput oli sitten, tosta mä en kyllä kauheasti tykännyt tosta sahista. Mutta nuo muut on hyvin tommosia basickejä. Oikein hyviä. Jees, mennään sitten eteenpäin, päästään helvettiin näistä kuvauksista. Jees, sitten meillä on kala, kuivattuu kala lastuu. Nää oli meikäläisen ihan ylitse voimaisen herkkua. Siis mulla oli näitä toinenkin pussi, mutta meni tos valitettavasti yön pikkutunneilla napostellessa. Ja ne oli hot chili. Ja tietysti kun se koko pussin söi, niin täytyy sanoa, että ihan pikkusen turhaan tulisi ehkä mulle, mutta nää nyt on barbecue, niin luulisin, että nää ei ole niin kauhean tulisi ainakaan. Nää ne on hyviä. Ai jumman keka. Tuommoiselle tottumattomalle, niin voi olla tietysti aika hurja tuo kalanmaku. Mutta ei nää niin semmosia kalasia oo, kuin mitä ne vois olla. Ja. Turha väsytellä sen pitempään. Ihan 5/5. Aivan loistava snäkki. Eikä. Ei. Vittu. Ärsyttää. Eli mitä meillä on täällä vielä? Durian näitä helvetin keksejä. Mä nyt toivon, että kun tätä on eilen löyhytelty tätä pussia, että se haju ei tulisi tuolta enää. Ja jos tulee, ettei se rupeisi yökkäämään. Eilen rupesi pari kertaa nimittäin yökkäämään. Pari kertaa meni ihan ok, ettei ruvennut yökkäämään. Ja sit toinen meillä on tää mustekala homma, jota mä ootin näistä kaikkein eniten. Ja tässä on joku mennyt pahasti mettää, että nää on kyllä Nämä on jostain syystä valeltu tällaiselle tosi tahmeelle ja todella makealla sörsselille, joka tekee jo pelkästään sen, että nämä kaikki liimaantuu toisiinsakin. Eihän näitä pysty syömään lastukerrallaan. Mutta se nyt ei ole se pahin ongelma, vaan pahin ongelma se on, että nämä on siis pään räjäyttävän tulisia. Nämä on aivan saatanan tulisia. Mun ei yhtään te mieli ottaa, kun tässä on pien darra ja pienen närästykset jo valmiiksi ja muuta. Mutta mikä tässä nyt itkemään? Eipä mitään. Katsotaan, jos tuosta saataisiin riipastua edes. Mä en ymmärrä tätä systeemiä. Mikä helvetti tässä on tää järki. Eikä näin maistu hyvälle, eikä näin mitään saa mustekalamaisuutta edes oikeastaan. Tuo tulisuus tulee välittömästi. Heti tulee hikipintaa. Tuo lyö tuolta niinku 1000 nyrkin lailla.
aivan hirveän, siis aivan hirveän makuisin ja tulisin ja ai. Nyt haistellaan tuo durjani äkkiä vielä ja sitten päästään ottaa maitoa ja ai. Ei ole hirveätä tavaraa. Mä lautan tuon kieli, siis tuo kieli on pahin. Katsotaan nyt, onks tää niin, niin pahaa kuin tää oli eilen. Toi ehkä auttaa, kun on tuon chiliin, niin se tukkii nuo kaikki röönit. Ei, sieltä se tulee. Nice. Hyi helvetti, toi haju on kauhea. Pidä sisällä. Mis mä haistelen tota, kun tarkoitus on vaan maistaa näet, jumalauta. Tää on ihan hirveä. Tää on tällainen jalkoväli ja 2 viikkoa lautaset on lillunut altaassa ja... Äkkiä on pussi kiinni, hyvänen aika. Oi vittu, että menee maa sekaisin. Kiitos vielä kerran Hapalle ja hänen ihastuttavalle vaimolleen. Laapotti lähtee nyt ottaa vähän maitoa ja syömään ton muun loppuun tosta. Ja kiitos taas seurasta ja ensi kertaa. Hei vaan.